siinä mitään. Ei se oikeastaan kunnon päälle ottanut kyllä paskaa kattoo. Väsytti tietysti illalla vähän. Eli vitu. 3 per erä. Niin kuin aina ajetaan maararaa. Tää meni vitu. Ei oo. Miten tää näin muuten meni? No, ihan se korkealat ja kaikki. Niin. No et sanonut. Mähän ilmoitin jo aikaisemmin, että mä lähden sinne. Ja siellä oli saatanan kuuma sitten, ihan perkeleen. Katsotko ei sieltä tullut ollenkaan, kun siihen paistoi siihen monttuun. Ei, se voitti Good Old Boys. Good Old Boys. Niin. Mikäs se on se? No Javalla tietysti. Olihan se Javoja ihan helvetissä. Onhan se ihan hyvä laite. Nee, tietenkin. Makaavia nostareitahan ne. Juu, moro. Mitä jumalauta? Ei nyt tää Juntunen, kun se sai muutaman ruuvin vedettyä kiinni tuohon, niin se ei enää ollenkaan tee mitään mokaa. Tää kuvaaminen on ihan turhaa. Älä. Ja mä oon tässä videoa nyt ottanut sillä lailla, että ajatellut, että jos sä teet jonkinlaiset... Mulla oli pienet paineet. No näihin on jo turha niitä ruuvata, mutta...